Jussi Turunen. No joo, pirun tavallinen nimi. Sä oot kyllä tosi outo lintu mun tuttava piirissä. Tää ilta on ollut muutenkin ihan katastrofi, perkele! Mä alas lukkes enää mihinkään! Aisan kannattaja Raukko! Antakaa nyt jumalauta päättää, kumpi nousee kyytiin. Sinähän oli onnellinen loppu. Ne kaikki huorat ja kuolisen jätkän ympäriltä, se oli taas vapaa uusiin seikkailuihin. Olet oikeassa, veli. Hyvä. Meille ei makseta tarpeeksi!